Olen Väinö Pelkonen, Pyroten Oyn perustaja ja vastaan ilotulitustoiminnasta. Teemme räätälöityjä perinteisiä ilotulisnäytöksiä, jossa ilotulitteet ja musiikki ohjelmoidaan yhteen sekunnin 100% tarkkuudella. Tätä kutsutaan pyromusikaaliksi, joka on yhdistelmä luovuutta, rytmiä ja näyttäviä efektejä. Teemme näytöksiä häihin, syntymäpäiville, yritysjuhliin ja isoihin yleisötapahtumiin, muun muassa Salpausselän kisoihin. Hintaan sisältyy aina lupa-asiat, suunnittelu ja turvallinen toteutus tilaajan toiveet huomioiden. Palvelu alkaa 2 000 eurosta ja voi nousta 10 000 euroihin. Mitä suurempi budjetti, sitä näyttävämpi elämys. Käytämme huippuluokan ilotulitteita ja lopputulos näkyy taivaalla. Jos kiinnostuit, ota yhteyttä. Teemme teille ilotulituksesta taidetta.